Moikka! Mä oon Riikka ja tää on mun kanava Palasia arjestamme. Tänään on 5. päivä toukokuuta ja tämä on jakso 122. Tervetuloa katteleen taas mun neulejuttuja. Mulla on ollut tosi kiireinen viikko. Meillä oli eilen tuolla vauvalla ristiäiset, niin on niitä pitänyt valmistella tässä. Ja sitten välillä oli vappujuttuja ja muita. Mutta sain onneksi nämä viime jaksossa kesken olleet sukat valmiiksi. Eli tämä malli on Petti Harpour. Ja tää on rouva Silmusolmun värjäämää lankaa. Värissä palasia arjestamme. Eli tätä värjättiin siihen mun Riikka Kalliin, joka oli viime vuonna. Tää ohje on ilmanen ravelusä ja aloittaa tätä varresta, mutta mä oon aloittanut tältä käreistä. Ja mä teen näitä kaksi yhtä aikaa luuppaamalla 2,25 millin puikoilla. Näihin meni ihan kokonaan tää lanka. Eli tää on siis villasukkista, tämmöstä fingeringin vahvusta, eli 425 metriä saasa grammassa. Ja tätä meni siis 51 grammaa näihin. Mä siis aloitin nämä lauantaina ja tiistaina sai sitten illalla 10 aikaa nämä valmiiksi. Eli 4. päivässä neuloin nämä. Ja nämä tosiaan ehti sitten siihen viime kuun nonnun kahteen kalliinkin. Eli siihen silmusolmulangoissa tehtävät sukat ja sitten se Petti Harpour kali. Tää koko on reilu 40. Eli nämä blokkerit on tässä tämmöiset 3940, eli nämä on vähän reilut näihin. Varret näissä on aika lyhyet. Eli vähän matkaa tuli tätä yksinkertaista pintaneuletta tuohon. Ja tää kantapää on semmonen kantapää, joka on esimerkiksi villapesupinnat sukissa. Tai sitten niissä testineule sukissa, jotka mä ihan vasta tein. Eli ne tillyssukat. Eli täältä on tehty joka toinen kerros näitä lisäyksiä. Sitten on tehty pyöriä kantapää ja sitten tässä on tehty näitä kavennuksia. Ja ihan teki siljan tuosta kantapäästä. Tosiaan ilmanen ohje, 2,25 mm puikot ja 51 grammaa meni tätä rouva Silmusolmun villasukkista. Sitten viime jaksossa kertoinkin, että mä voin näyttää tässä jaksossa sitten tätä mun soulfulia. Ja tää on nyt edistynyt jonkun verran. Ja mä oon kastellut tämän ekkaa kertaa ja katsonut vähän, että minkä verran tähän tulee lisää tätä pittuutta. Eli tämä on maksullinen ohje Raverse. Ja tässä mallissa on niin kuin 3/4 hihat, mutta mä teen tähän täyspitkät hihat, enkä tee niitä taskuja. Täällä yllällä on siis tää pitsi ja sitten on muuten siljää. Mulla ei ole nyt tässä ollenkaan puikkoja kiinni tosiaan, kun mulla oli tämä kastelussa, että eilen laitoin tämä tuore kuivuma. Ja tämä lanka on tätä Holstgarnia, joita ostin Tityystä silloin toissa kesänä. Ja tää on tää Coast, eli 55% villaa ja 45% tätä puuvillaa. 50 grammassa on 350 metriä, eli 100 grammassa on se 700 metriä. Ja ihan on ohjeen mukaiset puikot. Eli muistaakseni mulla on 3 tässä. Ja nyt on tosiaan ajatellut tehdä nämä hihat loppuun. Sitten teen tämän pääntien reunuksen. Ja sitten teen tämän helman loppu. Niin saan käytettyä nämä kaikki langat. Tämä on koko M2. Ja ohjeen mukaan näihin eri kokkoihin menee se 3-4 kerran lankaa. Ja mulla on tämä 3 kerran. Eli enköhän mä saa tästä ihan hyvän kokoisen vajan. Ja tämä projektipussi on tosiaan Lankaliitolta ostettu. Voi linkata sen kaupan tähän alle, niin kuin linkkaan nämä kaikki ohjeetkin. Sitten tietenkin pitää olla sukkaprojektia kesken. Ja mä oon esitellyt, kun mä oon tehnyt näitä keskossukkia. Eli kahdet osa on tehty nyt alkuvuodesta. Ja nyt on sitten 3 puikoilla. Tää on mun värjäämää arvettaa, eli sukkalankaa. Ja olisinko värjännyt tämän sipulilla? En ole nyt ihan varma siitä. Ja
2,25 millin puikoilla teen näitä, niin kuin yleensäkin teen näitä sukkia. Vähän matkaa on tosiaan noita varsia tehnyt ja kahta yhtä aikaa. Mä laitan linkkiä näihin edellisiin projekteihin, eli näihin sukkiin, jotka on jo valmiina. Niin sieltä näkee sitten ohjetta, että minkä verran on silmikoita ja kerroksia sitten näissä. Ja sitten mulla oli puhettakin siitä, että kun mä haluaisin, että mulla on kahdet sukat yhtä aikaa kesken, niin nyt sitten täältä pussukasta löytyy nämä mun toiset keskeeräiset sukat. Tämä ohje on semmonen kuin Miss Lemon. Ja tää on Heidi Alanderin ohje. Ja tää löytyy ilmaisena Ravelrystä. Ja mulla on lankana tässä tämmöistä Dropsy Fabelia. Eli tämä on 50 grammaa, 205 metriä, 75 villaa ja 25 on tota polyamidia. Ja mulla on tätä kaksi kerran, eli teen taas kaksi sukkaa yhtä aikaa. Ja 2,25 millin puikoilla, niin kuin aina teen näitä ohuvia sukkalankoja. Varret näyttää nytten tältä. Vähän tuntuu välillä, että tuo hukkuu tuo kuvio tuonne kirjavaan lankaan. Mutta tässä langassa on tosiaan tämmöisiä yksivärisiäkin kohtia, niin olen sitten ajatellut, että mä jatkan näitä. Tässä toistetaan neljän kiekan semmoista mallikertaa. Tosi yksinkertainen. Ja silloin kun mä oon aloittanut neulomisen reilu 10 vuotta sitten, niin mä oon silloin tehnyt tosi paljon 7-vekassa tämmösiä pitsineulissukkia. Ja mä tykkäsin siitä ja ne valmistui tosi äkkiä. Ja nyt sitten mä oon taas päässyt vähän jyvälle tähän, että miksi mä oon tykännyt tehdä näitä pitsisukkia. Nää tuntuu tosi kivalta tehdä. Ja sitten ne tulee nopeaa, kun tuo mallikerta on tommonen yksinkertainen ja aina haluaa sitten tehdä vielä yhden mallikerran. Muita keskeräisiä juttuja mulla ei nyt sitten tällä kertaa oo. Mutta voitais katsoa sitten postia. Joku varmaan ihmettelikin, että miten mulla on nyt kahdet tommoset samanlaiset pyöräpuikot. Niin mä sain takkusta sitten nuo ja tuo Jenni on ne antanut mulle joskus fanipostina ja sitten Jennin kautta niinku sain takkusta uudet. Ja sitten siellä oli vähän muutakin postia, samaa sain nuo puikot. Eli sieltä löytyi kortti. Ja sitten nuo puikot on tosiaan tämmöset Saijakon 2,25 milliä ja 100 senttiset. Nää on ihan ehdottomasti mun lempparipuikot. Että on hävittänyt oikeastaan kaikki mun muut puikot ja nykyisin vaan nuilla neuloskelen. Sitten sieltä löytyi tämmöstä suklaata. Ja sitten oli vielä vähän vauvalahjaa. Eli tämmöstä kaksi minivyyhtiä. Tää on tämmöstä kuin Rainbow Hairloom. Ja tää on siis fingeringin vahvusta lankaa. Tuolta näkyy tarkemmin. Eli 100% Superboss Merinoa. Ja 73 metriä on tässä 20 grammassa. Ja tää on tämmönen Solo Mini. Tää on ihan uusi lanka mulle. Ja en oo ikinä niinku kuullutkaan tästä yrityksestä. Mä koitin katsoa, että löydänkö mä tästä tuon värin, mutta en nyt ainakaan heti hoksaa sitä. Tota on tämmönen koraalin persikkainen sävy. Ja näitä oli tosiaan kaksi. Ja Jenni oli kirjoittanut siihen, että näistä tehdään vaikka vauvalle sitten tumput. Meinasinkin laittaa jo puikoille, mutta mulla on tosiaan nyt nuo kahdet sukat kesken, niin tehdään nyt toiset valmiiksi ja sitten laitetaan nämä puikoille. Kiitos Jennille vielä tästä ihanasta postista ja siitä, että suostuit tuota takkujuttua hoitamaan, että sä olit ne hommannut, niin sitten sä vaihoitkin ne uusiin. Kiitos tosi paljon. Sitten, nyt on tosiaan jo toukokuun, niin voisin vähän kertoa, että minkälainen mun huhtikuun neuletilasto oli. Mä tekin ne kaksi pyyhettä, sitten tein kaksi reppua virkkaamalla, pipon ja sukat. Lisäksi virkkasin niitä jätskejä yhteensä 6 kappaletta.
Lankaa näihin meni suunnilleen 600 grammaa. Ja se on semmoinen aika samanlainen määrä, mitä on mennyt tänä vuonna joka kuussa. Yhteensä tänä vuonna on mennyt 2,5 kiloa lankaa. Ja sitten tuo 600 grammaa oli 1600 metriä. Ihan aina mä en ole noita metrejä laskenut, mutta sekin on semmoinen aika keskiverto. Tosi kiva kyllä itsestä on seurata noita langan kulutuksia ja sitten vähän tietää, että minkä verran tuolla lankavarastossa on vielä lankaa, että kun siellä seuraa, että paljonko lähtee ja paljonko tulee. Tässä oli mun asiat tällä kertaa. Mä voisin vielä tästä huivista sanoa, että tämä on se Miss Summer Rose, jonka neuloin tuossa vuodenvaihteessa viime vuoden puolella. Mä laitan tähän videoon alle siitäkin linkin, niin pääsette sitten katsoa sitä mun projektia ja tarkempia tietoja sieltä. Instassa löydät mut palasia arjestamme. Käyhän sielläkin katsomassa, jos kiinnostaa. Ihanaa, kun olit mukana. Aurinkoista toukokuuta. Ja toivottavasti tuut katsoa sitten viikon päästä taas, että mitä mä oon saanut aikaan. Moikka!